tosiaan täällä tänään tehdään ohjelmaa Ville Paganuksen kanssa. Jälleen kerran. Jees, nastaa kun tulit mestoille. Kiitos kun kutsuit. Jee, mitenkäs sulla on päivä lähtenyt käyntiin? No tää päivä ei kummonen ollut, mutta eilinen oli ihan kiva päivä. Kerrankin tietovisassa tiesi vastauksen kysymykseen, mikä on Mannerheimin etunimi, ja massamurhaaja Manne sanoi, oli 10 pistettä ja punatähtimerkki. Joo, en ole mä yleensä tietovisossa tiedä yhtäkään kysymystä, mutta tällä kertaa yhden kysymyksen. Joo, paremmin kuin yleensä. Tää nyt on ihan päivä. Tuliko siitä sitten jotain palkintoa? Ei kyllä, mutta muutamat vihaiset katseet. Ai, kuis noin. No, joo, jätetään se. Niin, tosiaan sä olit täällä myös, kauas siitä nyt on, siitä yli puoli vuotta. Vai oliko se peräti viime syksyä? Kyllä se varmaan syksy oli, ei sitten niin kauan aikaa eteen. Ei, kun olihan se tämän vuoden puolella tammikuuta tai jotain, koska joulukuussa niin jo. Tavattiin. Mulla on vuoden ajat niin sekaisin. Nyt ollaan kesässä jo. Niin kyllä se kevättä jo oli. Joo, näin. Silloin jotain sun musaa kuunneltiin ja puhuttiin myös valokuvaamisesta, kun olet myös valokuvaaja ja musiikin tekijä. Mites mä oon vähän kuullut jotain kautta, että sulla on nyt ehkä valokuvaus vähän niin kuin breikilätynyt sitten niin kuin enempi tuohon musaan. Joo, se valokuvaaminen, se nyt jo vuosia sitten hiipui, kun ei oikein ollut uusia aiheita, ja niin se inspiraatio alkoi katoamaan sitä, mutta siinäpä sitten niin hyvään saumaan sitten tulikin toi kitaran rämpyttäminen sitten, että otin itteni niskasta kiinni ja 13 vuoden tauon jälkeen niin aloin taas soittamaan. Se kadutti pirusti kyllä aina se lopettaminen, että se tuli nyt kivasti tuohon paikalle sitten. Niin, aivan. Voitais vaikka laittaa tähän näin suht ohjelman alkupuoliskolle sun musaa kuulumaan. Nyt täällä lentää levyt, josko täällä olisi sun... Jos vaikka se viime torstaina julkaistiin minun kaksi singleä, Masentunut Amebe ja Orja, se viime lähetyksessä Ameba kuunneltiin, niin jos vaikka tuo Orja sitten kertoo alkoholismista ja taiteenlajin vaihtuu, mutta aihe samassa. Aivan. Laitetaan Orja tähän väliin. Viimeiset rahat
tylsää yksin maata vaan. Koska ne ketään kiinni saa. Luopakasta seurassa. Tehdä varman päätöksen. Ikuinen juhannus loppu huomenna. Viimeiset rahat ryypännä. Mutta juhannus jatkuu aina vaan. Uudestaan huomenna. Tiistaina. Varsinkin perjantaina, lauantaina ja vielä sunnuntainakin uudestaan. Siinä oli Orja. Ja, sehän oli ihan taattua villeä. Joo, se on myynyt tähän mennessä 0 kappaletta, että pitää tehdä edes kerralla parempi singe. Okei, mistä sitä voisi ehkä ostaa? Bare Bone Music on tämä levyyhtiö, niin heidän sivultaan voi ladata. Okei, eli se on niin kuin ladattavassa muodossa. Joo, että se tahtoo sitä nykyaikaa olla, että se on halpa julkaista ja noin, että... Aivan. Mikäs tää oli siis? Bare Music? Bare Bone Music. Bare Bone Music. Joo, noin lausuttuna, joo. Joo. Jees. Eli sinne vaan... hakeutumaan Orja ja toinen biisi, siellä on masentunut ameba. Joo, se masentunut ameba on se toinen single, että yhteensä 4 biisiä. Mitäs muuta siellä on haudan pohjalta blues toisen? Se masentunut ameba singlellä on B-puolena, niin Asko Keräsen tekemään Winter Dark Sweet. Mä tein sitä oman version. Ne on kuin paita ja perse, että kumpikin kertoo, niin kummassakin on aina parisuhde ja masennus. Ja sitten Orjan B-puolella on tämä Jyrki, joka viimeksi kuunneltiin, mutta se on parempi versio kuin se, mikä viimeksi kuunneltiin, että se meni eteenpäin siitä. Joo, on right. Toi haudan pohjalta blues, niin se tulee sitten seuraavalle julkaisulle, milloin ikinä se sitten tuleekin. Että. Joo, mutta ehkä kuunnellaan se nyt tässä vielä tämän ohjelman aikana. Joo. Mitäs muuta, oot sä nyt kesällä kelannut tehdä minkäänlaisia livevetoja jossain? On niitä keikkoja tarjottu, Petri Rissasen kanssa aletaan tekemään duo-keikkaa ja nyt on vihdoinkin päästy kerran jo treenaamankin, että hän on kiireinen mies, työtä ja koulua, nyt kesällä sitten treenataan ja kyllä mä luulen, että tänä kesänä muutama keikka keretään soittaakin, että. Joo, pisti ihmeessä info, missä on, niin mä voin kyllä. Mainita sitten keikoista. Nadiators. Oasis ei ole näköjään ainut, joka on varastanut T-Rex-riffin. Okei. Joo, se oli aika kiva punk-meininki. Ja tosiaan nyt jos tässä vinyyleitä soitetaan, niin varmaan täytyy monona laittaa ulos tulemaan.
Eli siitä pahoittelut, jos joku nauttii nyt sohvalla jossain stereomonitori nojatuolissa. Mutta joo, jatketaan täällä Villen kanssa rubattelua. Tähän mä voisin myös yhden menovinkin mainita, nimittäin ensi viikon lauantaina. Ensi viikon siis nyt on jo, eli tämän viikon lauantaina 13. päivä kesäkuuta, niin tuolla kahvila Auringossa esiintyy Dos Desperados, tämmönen kahden miehen pumppu. Ja musat alkaa kello 15. Vallilan siirtolapuutarha, kahvila Aurinko, Elisabeth Kohintie 1 on virallinen osoite, ja toivotaan, että ei tulisi ainakaan vettä taivaalta. Niin, sitten siellä voi viihtyä. Hyvä nimi kyllä orkesterilla. Toi nimi voisi kyllä oikeastaan meidänkin duon nimi, sen Desperados on niin masentavia ne biisit, että toi kävisi meillekin hyvin. Joo, kaksi Desperadoa, paitsi jos te otatte kolmannen, niin te voitte olla sitten Tres Desperados. Joo, jos me ei voi samaa nimeä uudestaan käyttää, niin pitää on meillä Miika Roudarina, että se voi olla se kolmas. Joo. Tärkeä osapuoli. Miten sun valokuvaushommat muuten? Sulla on nyt näyttely tulossa? Siis mulla on. Mä tulin perjantaina Pietarsaaresta. Sinne laitettiin Nina Albrechtin kanssa yhteisnäyttely. Ja Pietarsaaresta tämmönen kuin kahvila, putiikki, galleria, Kruska. Se on aika viihtyisä kafe. Pietarsaaressa Storgatan 15 on osoite, ja mä itse asiassa en laittanut tällä kertaa sinne asunnottomuusteemaa. Joo, sulla oli uusi aihe siinä. Joo, sinällään uusi aihe, mutta kuvat vanhoja vuodelta 2001, ja mä en ole vaan niin kuin julkisesti aikaisemmin esittänyt missään, ja mä annoin sille tämmöisen nimen kuin Apple Studies. Eli mä oon kuvattavalle antanut omenan ja veitsen, ja käytännössä mä en sen enempää ollut tätä kuvaustilannetta muokannut. Ja omalaatuinen aihe kyllä, sieltä mä arvostan kyllä taiteilijoissa, niin kuin, kun on monipuolisuutta, ettei yhtä tuuttaa pelkästään, että löytää uusia aiheita ja noita. Niin, se oli mullekin tavallaan sillain niin kuin ihan virkistävää vaihteeksi vähän niin kuin jotain ihan sinällään uutta tai tuoretta aihetta tuoda esiin. Ja jotenkin vähän kyllä pelotti niin vanhoja kuvia tuoda, mutta sitten kun mä katsoin, niin kyllä niistä niin kuin jotenkin ihmisen persoonallisuus tulee niin kuin esiin, kun katsoin, että sinällään seison kuvien takana. Edelleen. No, mullakin tulisi siellä syönnistä, mä en sitä veitse käyttäisi ollenkaan, niin pekkä omena, niin tulisi semmoisia pakannusmaisia omenasyöntikuvia. Joo, sähän voit alkaa siitä tekemään uutta sarjaa. En varasta sinun ideaa, sä voit kuvata mua joskus, kun mä syön omenaa. No ei, tää sarja on sinällään tehty, ja kyllähän kaikesta yleensä tulee niin kuin inspiksiä niin kuin muusta. Kyllä mäkin kerään ideoita toisten tuotoksista ja teoksista, ja riippumatta onko musaa vai kuvaa vai jotain ehkä. Kyllä ne mullakin tuli sieltä alitajunnasta. Huomaa jossain vaiheessa, että hitto, tämähän onkin jo toinen. Tämähän on varastettu juttu. Että. Joo. Näin on. Picasso sanoi, että kehno taiteilija lainaa ja hyvä taiteilija varastaa. Joo, se on hienosti sanottu. Tämä oli viime lähetyksissäkin muuten tämä sama. No, ei se mitään. Tämä on tämmöinen niin kuin kesäuusinta niin sanotusti. Joo. Joo, se on ihan hauska. Kyllähän hyviä sanontoja, siksi ne elää, kun niitä aina silloin tällä niin kuin nostaa esiin.
Jatketaan musalla. Sä toit myös jotain muuta kuin omaa. Joo, siinä vaikka esimerkiksi se Morrissey Last Night I Dreamt That Somebody Loved Me, mun mielestä maailman kaikkien aikojen paras biisi ikinä, että mä ton nauhoitin minidiskin nauhurilla Tukholmassa 2006 keikalla, ja siinä tulee kyllä hyvin Morrissey tämä kyky esiin sanoa pienessä ajassa niin paljon. Ja hän käy siinä läpi rakkauselämänsä, menneisyyden, nykyisyyden ja tulevaisuuden muutamalla lauseella. Niin. Okei. Mutta tämä on siis tosiaan Tukholman keikalta 2006. Taisi olla muuten myös Ruisrockissa samaisena kesänä esiintymässä. Siellä mä itse kuulin. Joo, näin oli ja... Ja sinä vuonna oli kaapelitehtaalla Helsingissä. Sinä vuonna itse asiassa mä näin Morrissey 7 kertaa livenä. Silloin oli vielä töissä, oli varaa matkustaa. Aika hyvä saldo, mutta otetaan tähän nyt maistiainen Tukholmasta. Thank you.
siinä Morriseyta Tukholmasta 2006. Jeps. Voilà, siellä on aika kiva säät taas vaihteeksi. Tämä Hämeenti on niin ihana sateella, kun noi bussit ajaa. Ja... ilma kuin morsian kylmä ja märkä. Joo, näin on. Oliko meillä jotain juttua tuossa? Ai niin, sä olit käynyt kauheasti tsekkaan Morrisoni. Onko sulla nyt kesällä jotain keikkoja, johon oot menossa, tai olisi kiva mennä? Ei Morrison, vaan Morrissey. Sanoinko mä Morrison? Joo. keikkoja kesällä. Ei tässä oikeastaan ole. Eilen oli ultahuima kasetti Julkkari keikalla, ja oli loistava kasetti. Ultahuiman ensimmäinen pitkä soitto. No sitten tuossa miten se tuli? Syyskuussa tulee Scott Weiland Tavastialle. Tuossa oli semmoinen juttu, että sitä muutama kuukausi sitten mulla oli Lontooseen lippu hänen keikalle, ja se oli ainut Euroopan keikka, niin ostin lipun sinne sitten, ja no se keikka peruntui, hänen kitaristi kuoli. Ja niin en mä sinne lähtenyt, mä inho Lontoota niin paljon, niin menin ne lentorahat sinänsä niin kuin hukkaan, että nyt kyllä hyvä tämmönen erittäin hyvä tsekä kävi, että nyt Tavastialle syyskuussa tulee, että joo. Ja tuossa kuullaan jossain vaiheessa hänen ääntään vielä. Ja noin. Joo. Näin sitten ohjelman loppupuolella. Kello on tosiaan 5:30 maanantaina. Onneskohan päivä tänään nyt on ehkä 8. No mä en tiedä mikä vuoden aika, niin en kyllä noista päivämäärissä. Joo. Ja tosiaan Aspian komppania Helsingin lähiradio 100.3 MHz, ja tää tulee uusintana perjantaina kello 13 alkaen. Kannattaa kuunnella ehdottomasti. Täällä ei varmaan polttaa saa. Katsotaan sitä sitten. Ymmärsin kyllä. Sitten laitetaan pitkä biisi soimaan ja käydään. Hyvä idea. Pistetäänkö sul toi? Tämähän meidän piti laittaa. Joo, niin Haudan pohjalta blues. Toi Keräsen Asku sanoi, että se kuulostaa soundtrack-elokuvaa musiikilta. Ja sit mulle tuli idea, että toi Haudan pohjalta blues nimen loppuun tulee sulkuihin. Pet Sematary soundtrack sillä tavalla, että kissat ja koirat nousee hauduista ja vetää tätä biisiä. Tää on kyllä niin haudanpohjalta, tää on niin helvetin ankea ja kellot kilkkaa. Ja seuraavalle julkaisulle varmaan tulee. Okei. Siinähän tuli jo vähän tavallaan kuvailmaa, minkälaista musavideoa voisi tämän pohjalta tehdä myös. Kissat ja koirat. Niin, hyvä idea muuten. En tiedä, se pitää kyllä varmaan jotenkin tietokonetekniikalla tehdä, että ei saada kissoja muuten. Kuolleita kissoja soittaa kitaraa. Näin, jotain animaatio. Mutta pistetään tää tästä.
Tupakalla ollessa tuli tämmönen sekakäyttöinen mieleni keksi tämmösen mainoskatkan. Mä oon ihan ottaa päähän, että Suomessa tupakkaa verotetaan niin paljon ja tässä maassa ei ole tupakoitsijoilla enää mitään oikeuksia, niin venäläistä tupakkia iät ja ajat polttaneen, niin voi sanoa, että venäläinen LM ei ole enää mahorkan makuista, että suosittelen kyllä etsimään lähimmän mustan pörssin dealerin ja hommaamaan tupakka sieltä, että maksaa mieluummin ne verot sinne, että kun tänne, kun täällä ei saa enää oikein ulkona aika polttaa. Että. Niin, kyllä se on asenne vähän muuttunut tollaiseksi. Ja. Eikö se nyt johonkin 8 euroa nouse toi röökiboksin hinta ainakin jossain, mä oon näin kuullut. Niin se menee siihen samaan kuin Australiassa ja Englannissa, että sillä hinnalla nostetaan järkkykorkeaksi se hinta, että jotain mitä 11 euroa Englannissa ja Australiassa, ja sillä yritetään saada se loppumaan, mutta ei se sillä loppu, se tulee sitten jostain toisesta maasta se tupakka niin pimeästi. Mites? Ja tässä Suomessa vielä sitä saa Virosta ja Venäjältä niin helposti sitä, että ei ole mikään ongelma, vaikka ei itse siellä käviskään noissa maissa. Niin, kyllä saa siitä kautta edullisesti. Ja sitten tuossa itse asiassa keskusteltiin myös nuuskasta, että kun se on niin kuin Suomessa kielletty, niin että se on mahdollisesti tuonut lisää tupakoitsijoita. Että se on vähän näin ja näin, että mikä on sitten hyvästä tai pahasta. Joo, että kyllä, vaikka se nuuska kielletty onkin, niin kyllä nuuskaajia riittää ja niitä näkee koko ajan. Että kyllä se aina se tavara löytyy jostain. Että. Niin, näinhän se on monessa asiassa. Olisi se terveellisempää kyllä. Tuosta viimeistä biisistä tosiaan Scott Weilandin tavasti alettiin tulon kunniaksi. Tässä on nauhoitteeni Helsingin jäähallista vuodelta 2004, kun Velvet Revolver vetää Sex Type Thing -biisin ja Stone Temple Pilotsin ensimmäinen single. Scott kuvailee itse tätä biisiä, että it's about assholism and controlia. Ja mä tämän mun ystävälleni Maisalle omistan tämän hänen lempparibiisin. Jee. Hyvä ja hei, oli nastaa, että tuli tänne, kiva. Kiitos, kun sain taas tulla. Diggailla musaa. Ja tääkin on maailman paras biisi. Ja tosiaan tää pitää laittaa nyt soimaan, jotta ehditään. Ja ensi viikolla taas ja perjantaina uusintana, ja käykää siellä kahvilla auringossa dikkailemaan musaa ja syömässä hyvää bullaa ja semmoista kaikkea. Ciao. Kiitos. Eipäs vielä lähtenytkään. Kokeillaan jos nyt. Yeah. We're cowboy.
Tallettaa. Yeah.